On nauttinut tästä tämän vuorokauden ja sen jälkeen on sitten siirtämässä katseita tulevaan. Iivo Niskanen, Pekingin talviolympialaisten yhdistelmähiihdon pronssimitalisti, sai äsken asettaa kaulaasi tuon pronssimitalin. Kuinka arvokas mitali se on sinulle henkilökohtaisesti? Totta kai. Kyllähän olympiamitali merkitsee paljon ja ei tosiaan ihan joka päivästä suomalaisessa mieshiihdossa on ollut, niin ilo ottaa se mitali myös tällä skiathlon matkalla. Yhdistelmäkilpailusta on kulunut reilu vuorokausi. Millaisin ajatuksin nyt ajattelet tätä kilpailua nyt, kun olet yhden yön nukkunut yli? No kyllähän se oli erittäin rankka kilpailu kaikille ja kun siinä voimat oli aika lailla kulutettu loppuun, että eilinen päivä oli hyvinkin väsyneissä tunnelmissa jo maaliin saapuessa, että pikkuhiljaa tässä alkaa taas miehen tulla lisää virtaa ja päästään sitten sitä myötä keskittymään seuraaviin matkoihin ja ei mitään isompia juhlallisuuksia tosiaan on keretty järjestää, että ehkä tänään juodaan jonkunlaiset mitalikahvit, mutta keskitytään seuraaviin matkoihin sitten jo tiukasti tämän jälkeen. Varmasti puhelimesi ja sosiaalisen median tilisi on täynnä onnitteluja ja kommentteja, niin mitkä onnittelut nyt tässä tulee ensimmäisenä mieleen, jotka erityisesti lämmittää mieltä? No totta kai sellaisten ihmisten, jotka on ollut pitkään mukana ja kaikkien yhteistyökumppaneiden kanssa on kuitenkin vaiheltu viestiä jo heti jälkeen ja että se on ollut mukana matkassa ja tarjoamassa mahdollisuudet tehdä näin hyvää tulosta, niin ilman muuta se lämmittää, että on muistettu sieltä ja totta kai kotona niin ilman muuta läheiset ihmiset niin on elänyt hengessä mukana koko ajan ja tietääkseni kukaan ei ole vielä pökertynyt sinne kotisohvalle jännityksestä, niin on ollut ihan kiva tarjota heille sellaisia elämyksiä. Ja ennen kaikkea hän on sitten ollut myös huonona hetkinä tukena, niin tällaisten hetkien tarjoaminen on itselle tärkeää. Päämatkasi on edessä perjantaina. Sanoitkin jo, että hieman väsyneissä tunnelmissa eilen, mutta virtaa pikkuhiljaa tulee lisää. Kuinka hyvin uskot palautuvasi tuohon sitten 15 kilometrin kilpailuun? No, kyllä tässä varmasti tällaista kevyttä palauttavaa lenkkiä ja hierontaa sun muuta tehdään tässä välipäivinä ja keskitytään edelleen myös suksitesteihin ja sitä myötä tuloksen maksimointiin perjantaille, että onneksi ne on vielä aikaa, niin tässä on tosiaan mahdollisuudet palautua korkeasta ilma-alasta huolimatta ja ilman muuta toivoisin, että olisi sitten olo perjantai-aamuna herätessä sellainen, että on mahdollisuus tehdä se elämän paras suoritus. Venäläiset olivat tällä kertaa omaa luokkaansa, kun vaihdettiin sinne vapaan puolelle, niin mitä sä ajattelet tuosta sitten? Muuttiko se ennakkoajatuksiasi tuosta kilpailusta? No kyllä se sikäli muutti, että totta kai niin kuin ajattelin itsekin, että mahdollisuudet on pysyä siinä mukana myös vapaalla ja niin kuin oletin aikaisempien kisojen perusteella, mutta nyt ei ollut mitään sitä mahdollisuutta roikkua siinä mukana, vaikka vauhti sitten oli taas takana tuleviin nähden riittävää ja hyvääkin jopa paikotellen sillä skeitillä, että mielenkiintoiset asetelmat ja sikäli se muutti, että kyllähän tässä niin kuin sellainen tyrmäys tietysti tuli eilen voittajan toimesta, että saa ihan niin kuin tosissaan hiihtää myös siellä ja ei missään nimessä läpihuutojuttu ole sen kilpailun voittaminen. Volsinov on ilmoittautunut sprinttiin. Luuletko, että sillä on sulle vähän apua sitten? Ei voi sanoa vielä kyllä mitään. Itse en olisi ainakaan huomenna valmis vielä rinttailemaan todennäköisesti, mutta hän on poikkeuksellisen kovassa kunnossa nyt näköjään täällä ollut. Ihan mielenkiintoinen nähdä, miten homma sitten etenee ja jatkuu. Vielä ihan loppuun lyhyesti. Uskotko, että nähdään täällä sitten perjantain kilpailun jälkeen mitalikaulassa? No, totta kai omaan tekemiseen pitää luottaa ja varsinaisesti se ei sitten ole uskoasia, että pitää tehdä se työ loppuun asti hyvin ja viettää prosessi maaliin ja
tarkoitus olisi, että tässä tavataan. Kiitoksia ja onnittelut vielä tästä. Kiitoksia. Huomenna siis.